Joo, eli tervehdys Tapiola Sinfonia tästä. Meillä on tässä nyt vähän eri osioita, eli meillä on täällä tosiaan Pasi Pihlaja paikalla, joka on meidän yleistyömuusikko, ja sitten meillä on Uli Konttu Korhonen, joka on kouluttanut meidän muusikoita sairaalamuusikoiksi. Mutta ihan ensin mä käyn tässä nyt läpi, ja mä oon siis Miina Sivula ja toimin tuottajana Tapiola Sinfonietta -orkesterissa. Tapiola Sinfonietta on Espoon kaupungin orkesteri, 43 muusikkoa, ja jokainen muusikko tekee yleisötyötä. Ja tämä meidän toiminta täällä Espoon sairaalassa on yleisötyöhön liitettävää toimintaa. Katsotaan täältä vähän. Eli meidän tämmöisiä ihan perusjuttuja, yleisötyö, se on pohjana koko orkesterin toiminnalle. Se on osallistavaa ja taiteellista toimintaa uusille yleisöille ja konseptitoiminnan yhteydessä olevia oheistapahtumia olemassa oleville yleisölle. Eli tarkoituksena on se, että meillä käy tietenkin kausikorttilaisia ja vakioasiakkaita, mutta se, että me tuodaan sitä musiikkia myös muille kuin pelkästään niille, jotka pääsee sinne konserttisaliin. Ja tämä sairaalatyöskentely on siihen erinomainen esimerkki siitä, koska he ei pääse syystä tai toisesta meidän esityksiin. Keskeisiä arvoja on yleisötoimintaan laadittu soittajien kiinnostuksen pohjalta. Eli me ei pakoteta ketään tänne sairaalaan myöskään soittamaan. Mikäli tuntuu, että se ei ole se oma juttu, niin ei tänne tarvitse tulla. Meillä aina kun tulee uusi muusikko, niin sen kanssa käydään läpi, että mitä se haluaa tehdä. Eli on se sitten lasten kanssa, vanhusten kanssa tai muuten tehtävää toimintaa. Meidän muusikot tekee 4 yleisötyöpäivää vuodessa. Eli se on noin yksi päivä tarkoittaa sitä, että tehdään noin 2 esiintymistä, noin 30 minuutin esiintymistä jossain paikassa. Tai sitten on pidempiä jatkoja tietenkin, ja siihen kuuluu harjoitus ja kulkeminen myöskin. Ja laatu ja vuorovaikutus on tärkeämpiä kriteerejä kuin määrä. Eli me voitaisiin tehdä sitä, tai totta kai tehdäänkin sitä, että meille tulee vaikka 750 nuorta tai lasta meidän saliin, ja sitten sitä kautta käydään tehdään sitä yleistyötä ja kasvatetaan musiikin pariin. Mutta yhtä tärkeää meille on se, että meidän sairaalamuusikko käy vaikka yhden potilaan luona huoneessa ja tavoittaa sitten sillä tavalla sen yleisön. Tai että käydään, meillä on avoneuvolakäyntejä, missä saattaa olla sitten äitiä ja lapsia vähemmän. Yleisötyön keskeisinä tavoitteena on tarjota vuorovaikutteellisia kohtaamisia ja tunneelämyksiä kaupunkilaisille. Yleisötyön tarkoitus ei ole markkinoida orkesterin konsertteja. Totta kai me halutaan kertoa, että niitä on olemassa, mutta se ei ole se pääpointti, vaan halutaan olla läsnä. Mä käyn nopeasti läpi ennen kuin mennään ihan tuohon sairaalaan sitä, mitä me tehdään. Koulukonsertteja ala- ja yläkouluille, soitin esittelyjä ja musiikkituokioita, vanhus- ja vammaistyötä palvelutaloissa ja hoitolaitoksissa. Ja sitten neuvolamuusikkotoimintaa avoneuvoloissa ja varmaan siirrytään myös tänne synnytysosastolle nyt sitten sairaalamuusikkotoiminnan myötä, tai meidän sitten nämä neuvolamuusikot siirtyy tänne myös tekemään työtä. Musiikkiopistojen kanssa tehtäviä yhteiskonsertteja, lukiolaisten kanssa yhdessä tehtäviä konsertteja, ja sitten on tämä sairaalamuusikkotoiminta, joka on iso toiminta meidän koko yleisötyössä. Mistä kaikki on lähtöisin, siitä voi Uli kohta kertoa lisää, mutta keväällä 2016 on koulutettu osa muusikoista, eli noin 7 muusikkoa muistaakseni on koulutettu tähän. Ja se ei tarkoita nyt tätä, mitä esimerkiksi Pasi kohta voi siitäkin kertoa lisää, eli ei ole kyseessä ammattitutkinto, vaan tämmöinen parin päivän koulutus siihen valmiutta, millä tavalla ollaan sairaalamuusikkona. Eli lähinnä sitä kohtaamista, mitä kappaleita voi esittää ja muuta. Uli tästä kertoo kohta lisää. Mutta siihen halukkaat pystyivät tähän ilmoittautumaan tähän koulutukseen. Ja sitten oli myös koko orkesterille pientä kerrontaa siitä, että mistä on kyse ja ketä saattaisi kiinnostaa tämä homma. Ja nämä meidän muusikot soittaa potilashuoneissa sekä sairaalan yleisissä tiloissa. Eli nämä, jotka on Ulin hienosti kouluttamia, niin he ehkä menee enemmän näihin huoneisiin,
ja on läsnä sen potilaan kanssa. Mutta sitten, mikä on hienoa ollut täällä Espoon sairaalassa, me ollaan päästy tänne heti rakennusvaiheessa jo tutustumaan, ennen kuin täällä oli potilaita. Monilla muusikoilla, niin kuin meillä kaikilla, on ehkä sellaisia tuntemuksia, että sairaalat ei ole kauhean kivoja paikkoja. Mutta kun täällä ei vielä ollut potilaita, ja täällä ei niin sanotusti tuoksunut sairaalalta, tai haissu, miten sen nyt haluaa sanoa, niin moni pystyi tulemaan tänne tutustumaan ennen sitä, että tämä ei ole niin kauhea paikka, ja itse asiassa aika hieno paikka, ja niin kuin, ei ole niinkään sairaalan muotoinen. Joten tänne sitten esimerkiksi nämä kaikki kuvassa olevat muusikot eivät ole koulutettuja sairaalamuusikkoja ja ovat soittamassa täällä Espoon sairaalassa. Eli myös nämä toiset koulutetut sairaalamuusikot kannustaa muita sitten tulemaan tänne näin soittamaan. Ja se on lisääntynyt ihan suurenemmista määrin. Ja kiitokset siitä myös tietenkin Sari Laitiselle, joka on täällä musiikkiterapeuttina, joka on rohkaissut ja tukenut meidän muusikoita tässä tänne. Et kuinka tänne on helppo tulla. Täällä hoitajat ja potilaat myös tietävät, että ollaan tulossa, ettei ihmetellä, että ketäs ihmettä tänne on tulossa. Ja aikataulutettu hyvin. Niin se toimii sillä tavalla näin. Tehdään myös kääntäjä Jorvin lasten osastolla ja sitten täällä Espoon sairaalassa. Tänne oikeastaan keskitytään tietenkin, kun ollaan Espoon kaupungin orkesteri. No mikä meillä on sitten erikoista, ehkä muihin orkestereihin verrattuna, on se, että meillä on erikseen yleisötyömuusikko Pihlaja, jota kohta kuulette enemmän. Mutta siis meillä on Pasi, joka on soittanut orkesteririveissä orkesterin perustamisesta asti, eli 30 vuotta. Ja Pasi on siirtynyt nyt sitten 50-prosenttisille vakanssille yleisötyömuusikoksi. Eli meillä on orkesterissa pelkästään yleisötyömuusikon vakanssi, ja Pasi käy täällä noin joka toinen viikko soittamassa parikin päivää viikossa sitten eri osastoilla. Toki muuallakin, mutta täällä nyt on ollut viimeksi eniten. Ja Pasin työllistä ihan tehdään sillä tavalla, tietenkin soittaa välillä orkesteristakin, mutta erillinen työllistäminen merkataan viikoittaiset käynnit vanhainkodissa, kehitysvammaisten hoitolaitoksessa ja sitten täällä sairaaloissa. Pääsoittimena kähdötorvit, mutta niin kuin näette kuvasta, niin saattaa soittaa myös puhelinta. Ei kyllä tänään. Hyvä. Tämä oli tämmöinen tosi nopea Tapiola Sinfoniatan kulmasta esitetty juttu. Ja nyt me päästään puheenvuoroon Ulin, joka on kouluttanut nämä meidän sairaalamuusikot. Ja Uli kertoo sitten vähän enemmän siitä, että mitä se on se sairaalamuusikkona toimiminen. Juu, heipä hei. Joo. Joo, mä tosiaan avaan tätä sairaalamusiikkikäsitettä, niin kuin mä sen nyt itse ajattelen, ja kerron myös, että mitä ne sairaalamuusikot oikein tekee. Lyhyesti mun omaa taustaa, että mä oon espoolainen, laaja-alainen musiikin ammattilainen, pedagogi, esiintyvä taiteilija, kasvattaja ja sairaalamuusikko ja sairaalamuusikkojen kouluttaja. Ja opiskelin itse tätä sairaalamuusikkoutta Pariisissa Musique Santé-instituutissa semmoisessa koulutuksessa, joka oli nimeltään, että Music in Health Settings Training Trainers vuosina 2011-2012. Ja siellä koulutettiin ammattimuusikoita, työskentelee sairaalaympäristöissä. Ja sitten sen koulutuksen aikana mä olin yksin lasten osastoilla ja joillakin aikuisten osastoilla myös. Ja sitten 2013 lähtien on ollut Espoossa ja pääkaupunkiseudulla erilaisiin projektein työskentelemässä sairaaloissa, että ensimmäinen paikka oli tuo Jorvin lasten osastot L1, L2, L3 oli silloin. Ja sitten mä olin Puolanmetsän sairaalassa muutamilla osastoilla myös saattohoidossa ja sitten vastasyntyneiden teho-osastolla K7 ollut Helsingissä. Ja monissa dementiaryhmäkodeissa Espoossa. Ja näitä kaikkia tehtäviä mulla rahoitti esimerkiksi Suomen kulttuurirahasto, Vihurin säätiö, Hyllenbergin säätiö, Espoon kaupunki, Espoon seurakuntayhtymä ja sitten oli yksi Olarin seurakunnan kautta vielä yksityinen testamenttilahjoitusta siinä. Ja tämän lisäksi tosiaan pitänyt näitä koulutuksia, semmoisia lyhyempiä koulutuksia erilaisille muusikon ammattilaisryhmille, niin kuin just orkesterimuusikoille ja kanttoreillekin myös ja sitten musiikin ammattiopiskelijoille. Ja
luennon aika paljon tästä aiheesta jo. Ja lopuksi mä kerron vielä sitä viimeisimmästä koulutuksesta vähän sitten lisää. Mut joo, siis sairaalamusiikki. No, musiikkihan kuuluu meille ihan kaikille. Ja musiikki on ääniä, rytmiä, melodioita, harmonioita. Ne on osa ihmisen inhimillistä kokemusmaailmaa ja vuorovaikutusta läpi koko elämän. Musiikista on hyvin moneksi ja merkitykset on laajoja. Ja musiikilla on pitkä- ja lyhytaikaisia fyysisiä ja psyykkisiä vaikutuksia ihmiseen. Sairaalamuusikolla se musiikin merkitys kiteytyy siinä potilaan ihmisen kohtaamisessa ja musiikin herättämässä tunnereaktiossa. Sairaalamusiikki tarjoaa mahdollisuuksia itseilmaisuun, kommunikaation ja vuorovaikutukseen musiikin keinoin, kohtaamiseen luovan taiteen parissa, mielihyvän ja ilon jakamiseen. Sairaalamuusikko palvelee musiikilla. Hän voi vastata potilaan kulttuurisiin tarpeisiin, mahdollistaen elävän musiikin kosketuksen myös sairaalassa olon aikana. Sairaalamuusikko, niin kuin sairaalaklovnikin, jos klovnikaan ei häiritse lääkäreiden töitä, vaan voi parhaimmillaan tukea sitä ja hoitajien töitä. Tilanteesta riippuen tuodaan iloa, mielihyvää, lohdutusta, energiaa, rentoutusta, kenties helpotusta kipuun, muuta ajateltavaa. Sairaalamuusikon työn kuva vaihtelee paitsi tietysti siitä, että jokainen muusikko on erilainen, erilaisia vahvuuksia, niin myös niiden tilanteiden ja tilojenkin mukaan. Potilashuoneissa toteutuu se herkkä, yksityinen, vahvasti läsnä oleva, hetkessä syntyvä, vuorovaikutteiden kohtaaminen musiikin keinoin. Ja osastojen päiväsalit taas mahdollistaa semmoisen ryhmän sosiaalisen hetken, esityksellisen tuokion, tai yhteisen osallistumisen musiikin tekemiseen, soittamiseen ja laulamiseen yhdessä. Sairaalamuusikolla on mukana soittimia, joilla voi osallistaa ja houkutella niin sanottuun matalan kynnyksen musisointiin. Osastojen käytävät on tiloja, joissa muusikko voi luoda musiikilla yleistä tunnelmaa. Esimerkiksi kävellä ja soittaa yhtä aikaa soittimista riippuen. Ja siitä voi lempeästi lähestyä potilashuoneita, jolloin se musiikki vähitellen tulee ihmistä lähemmäksi. Musiikki vaikuttaa kokonaisvaltaisesti sairaalayhteisöön. Se voi rauhoittaa osaston yleistä tunnelmaa, tuoda iloa ja lohtua myös omaisille ja hoitohenkilökunnalle, tai jopa helpottaa hieman kiireen tuntua tai hoitajien työstressiä. Auditoriossa ja auloissa voi pitää ihan perinteisiä konsertteja parempikuntoisille potilaille ja asiakkaille ja henkilökunnalle. Sairaalamuusikko työskentelee lääketieteen rajapinnassa. Siksi yhteistyö hoitajien kanssa, paitsi osastoilla, mutta myös yhteistyö ja verkostoituminen lääkäreiden ja tutkijoiden kanssa on tärkeää. Musiikin syvä olemus on terapeuttinen, vaikka sairaalamuusikko ei ole terapeutti. Sairaalamuusikko työskentelee musiikin ammattilaisena sairaalassa, tuoden yhteisön moniammatilliseen tiimiin omaa osaamistaan. Luottamus ja hyvä yhteistyö hoitohenkilökunnan kanssa on sairaalamuusikon työn perusta ja edellytys. Tullessaan osastolle sairaalamuusikko menee hoitajien huoneeseen, jossa hän saa kuulla, mihin potilashuoneisiin sinä päivänä voi mennä. Sairaaloiden tarkat hygieeniset ja eettiset säännöt sekä vaitiolovelvollisuus sitovat myös sairaalamuusikkoa. Työ koostuu paljolti moniulotteisesta vuorovaikuttamisesta. Sairaalamuusikko on musiikillisessa vuorovaikutuksessa niin koko sairaalayhteisön kuin yksittäisten potilaiden ja heidän omaisiin kanssa. Työ vaatii muusikolta perehtymistä, hyviä havainnointikykyjä ja tilannetajua.
Sairaalaan ei voi mennä rutiinin olla omaisella asenteella, sillä jokainen vierailu on erilainen. Sairaalamuusikon työhön tarvitaan vankkaa musiikillista ammattiosaamista, sillä työkalupakkiin kuuluu ulkoa osattavan riittävän laajan ohjelmiston lisäksi myös muun muassa kyky improvisoida ja osallistaa kuulijoita haluttaessa. Eli sairaalamuusikkous on omasanlainen ammattilaisuus, johon muusikon on hyvä saada koulutus. Tämä asia on juuri nyt mennyt eteenpäin, sillä on meneillään valtakunnallinen OKM:n tukema yhteisömuusikon erikoistumiskoulutus, mikä toteutuu 3 eri aallossa, eri ammattikorkeakouluissa eri puolilla Suomea sekä taideyliopistossa. Ja kussakin näissä koulutuksen fokus ja rajaus on omansalainen. Turun AMKin taideakatemiassa koulutuksen tarkentava nimi on muusikkona sairaala- ja hoivaympäristöissä. Tätä koulutusta on edeltänyt useiden vuosien pohjatyö, tutkimus- ja kehittämistoimintaa, hankkeita ja julkaisuja. Ja tiedoksi, että ensi syksynä alkaa uusi ryhmä sairaalamusiikkiin erikoistuva koulutus, 30 opintopisteen koulutus, sitä myös OKM tukee. Tässä klipissä on hetki, kohta kuullaan pieni musiikkipätkä, TYKSistä keuhko- ja reumasairauksien osastolta, ja nämä muusikot ovat musiikin maistereita, jotka nyt erikoistuvat sairaalamusiikkiin. Taitaa olla paikallakin muutama heistä täällä. Siellä on Mimmi ja tässä on Pasi. Pasikin on siinä koulutuksessa ja Sannakin oli tuossa jossakin kuvassa. He ovat erikoistumassa, yksi heistä on Helsingistä, yksi on espoolainen ja yksi Turusta. Kuunnellaan toi pieni musiikkipätkä. Paljon sitä miettinyt, että miksi se musiikin ja taiteen merkitys tuntuu korostuvan sairaalaympäristössä. Potilaalla on kenties tarve löytää merkityksiä elämälleen tai saada mahdollisuus avata taiteen kautta ikkunoita omaan elämään tai ympäröivään maailmaan. Oleellista tässä on juuri se potilaan oma tahtotila ja vastaanottavaisuus. Sairaalamuusikko voi mahdollistaa elävän musiikin kosketuksen ja vuorovaikutuksen oman läsnäolonsa ja musiikkinsa kautta. Nyt mä ajattelin lukea yhden sairaanhoitajan palautteen, joita mä oon kerännyt hoitajilta työskennellessäni sairaalamuusikkona. Tämä palaute on vastasyntyneiden teho-osastolta. Sairaalamuusikon vierailu tänään potilashuoneessa oli todella terapeuttinen kokemus, niin pienille potilaille kuin hoitajillekin. Sairaalamuusikon lempeä musiikki ja laulu herättää syvän kokemuksen työn merkityksellisyydestä ja inhimillisyydestä. Musiikki rauhoittaa lapsia, mutta hoitaa myös stressaantunutta hoitajaa. Hiljentää mielen ja herkistää lukemaan lapsen hentoja viestejä. Yhteys omaan sisimpään ajoittain stressaavassa työssä uhkaa kadota. Sairaalamuusikko tuo mukanaan hyvää mieltä ja eheyttä. Ja sitten meillä olisi ajatuksena, että me Pasi Pihlajan kanssa soitetaan yksi kappale teille. Tämä on semmoinen teos, jota Pasi on soittanut täällä Espoon sairaalassa saattohoitohuoneessa muun muassa, toki ilman pianoa. On tietenkin muitakin kappaleita Pasi soittanut. Ja musiikin merkityshän on aika paljon siinä, miltä se tuntuu, tietysti miltä se kuulostaa, mutta erityisesti niin, miltä se tuntuu, ja meillä on nyt teille myös tehtävä, kun me tätä soitetaan, niin pyydätte, että ottaisitte hyvän asennon siinä omalla puolilla, ja niin mukava, kun se nyt on mahdollista, ja jos haluatte, niin voisitte laittaa silmät kiinni. Ja otatte vastaan sen musiikin
niin kuin nyt haluatte ottaa tässä hetkessä ihan kaikessa rauhassa ilman mitään sen kummempia vaatimuksia. Ensin paljon virityssäätöä, että se ei ole sitä vielä sitten. Eli soittelen tuolla saattohoitoosastolla tämmöisiä kappaleita ja mä oon ottanut sillä semmoisen linjan, että ei nyt ihan mennä Säkkijärven polkkiin eikä rockiin, mutta ei sitten mennä ihan mihinkään virsiinkään. Että vähän semmoisia, mitä siltä ja väliltä, mikä olisi hyvä. Ja mä en koskaan mene siellä esimerkiksi huoneisiin ja seuraan tarkasti niitä ohjeita, mitä hoitajat ja muut henkilökunta antaa siellä. Että vain siinä tapauksessa meidän huoneisiin, jos nämä asiakkaat pyytävät. Ja semmoisia on pari kertaa tapahtunut ja mun täytyy sanoa, että ne on hienompia tilaisuuksia, mitä mun elämässä on koskaan ollut. Ne ihmiset tietää, että ne ei varmaan kovin kauan enää ole tässä maailmassa. Ja mä tiedän, että mä tapaan ne varmasti viimeisen kerran. Että huomenna niitä ei ehkä ole. Että se on ihan mieletön juttu. Siis kaikin puolin se on avartanut tämän muusikoutta. Miina sanoi, että mä oon 30 vuotta soittanut Tapiolla sinfoniattassa, mutta 40 vuotta mä oon yhteensä ollut muusikkona. Sitä ennen mä oon toiminut RSO:ssa ja Helsingin kaupunginorkesterissa. Tämä idea siitä, että miksi mä ryhdyin tekemään tätä, alkoi jo vähän niin kuin salakavalasti, koska mulla on oma poika, joka on Down-lapsi, ja me ruvettiin tekemään yhdessä pieniä esityksiä. Ja siitä se sitten lähti enemmän ja enemmän. Sitten mä menin työväenopistoihin esittelemään soittimia, kansanopistoihin esittelemään soittimia ja pitämään tämmöisiä tilaisuuksia päiväkerhoihin näille kehitysvammaisille ja muille. Ja nyt mun niin kuin tämmöinen suurin idea on kuitenkin tämä kehitysvammaiset lapset ja sitten, sitten saattohoito-osasto on muuten mielettömän tärkeäksi, koska musta tuntuu, että 17 kun mä aloitin tämän ja ensiksi oli hieman vierasta tavata ihmisiä, jotka ei oikeasti kohta enää ole. Mutta nyt mä tunnen suurta rauhaa ja mä luulen, että mä oon oppinut enemmän kuin koskaan elämän aikana niiltä ihmisiltä. Mä en osaa tässä nyt sen enempää sanoa, mulla ei ole suuria tämmöisiä hienoja juitsuja niin kuin näille muille ja eikä muuta. Ja mä voin kertoa vaan siitä, mitä mä oon kokenut. Ja kokemukset lähinnä on tämmöisiä näin ja sitten näillä normaalisairaalaosastoilla, niin se on semmoista, että se vähän vaihtelee. Joskus siellä on ihmisillä huonot päivät,
sairaanhoitajat on stressaantuneita ja muita, mutta kun mä noudatan vaan niitä sairaalan ohjeita ja teen sen oman työni, teen sen mahdollisimman hyvin, teen sen sydämellä, sinne ei oikeasti koskaan voi mennä vasemmalla kädellä. Niin kuin toisaalta ei voi mennä sinfoniakonserttiinkaan vasemmalla kädellä. Sulla pitää olla tunne aina mukana. Niin tai jossain vaiheessa se, sä törmät siihen seinään, jos sä vedät vasemmalla kädellä nämä hommat. Eli vaikka mä soitankin vasemmalla kädellä noita venttiileitä, mutta se on toinen juttu. Eli mä oon kokenut tämän äärimmäisen tärkeäksi ja mä oon huomannut, että tämä on nyt koettu muuallakin hyvin tärkeäksi. Ja mä oon tosi innoissani siitä. Mä innostuin sitten ihan lopullisesti siitä, kun mä olin sillä ensimmäisellä kurssilla. Ja sen takia mä hakeuduin nyt tänne Turun taideakatemiaan tähän jatkotutkintoon tai jatko-opintoihin. Mutta tutkintoahan mä en tule koskaan. Mä aina tulen koko elämäni olemaan vain torvensoittaja. Ensin kummempaa. Ja siitä mulle tuli nyt mieleen, täällä ei nyt ole sairaalan pappien mielessä, mä lopetan tähän juttuun. Sairaalan pappi on täällä, mutta voitte kertoa hänelle nöyrimmät anteeksi pyyntöni tästä jutusta, mutta eräänä päivänä taivaan portilla oli vain kaksi henkilöä. Toinen oli torvensoittaja ja toinen oli pappi. Ja Pietari tuli sitten siihen ovelle ja sanoi sille torvensoittajalle, että sinä sisällä ja sinä pappi, sua ei tänne. No pappi oli sitten tietysti siinä aivan, että niin miten on mahdollista, että torvensoittaja tuolla on kuljistellut pitkin kapakoita ja muuta ja soitellut kaiket illat kaiken maailman jatsklubeissa ja muuta. Ja minä olen saarnannut kaiket päivät ja pitänyt kaiken maailman raamatutunteja. Niin, mutta kun torvensoittaja soitti, kaikki rukoilivat, mutta kun sinä saarnasit, kaikki nukkuivat. Kiitos. Paljon kiitoksia Katila Sinfoniakan roolin esittelystä, Pasi Pihla ja Uli Kontu-Korhonen ja Miina Sivula.